Hello taas ja tässä pienkuormaaja vähän virahotteli ja nytpä se olisi siinä enimmät paskat pois ja saa kuivata siinä nyt ja naveta saata on pyörinyt ja ihmetellyt maailman menua ja siellä ne mestarit on kahtelemassa. Semmosta. Tuli tuossa äsken taas jotakin ihmeellisyyksiä mieleen ja jotenkin semmonen olo on, että pitäisi sanoa jotakin semmoista, mikä jäisi ihmisille mieleen. Mikä jää ihmisillä mieleen oikein? Semmonen sanoma, mikä tuo toivoa. Toivohan laittaa liikkeelle asioita, koska se synnyttää ihmisen sisällä semmoisen tunteen tai reaktio, että hetkinen, että mulla onkin merkitystä tässä näin. Mulla on valtava merkitys tällä kaikella. Koska sen merkityksen tunne, jos uupuu, niin se aiheuttaa semmoisen, olkoonpa sitten kiinni, kun on niin kuuma täällä, niin se merkityksen puute aiheuttaa semmoisen tunteen, että sillä ei ole väliä, mitä sä teet asioilla. Että niillä ei ole mitään väliä. Tämäkin vaan tässä oravan pyörässä pyörii ja pitäisi tehdä jotakin, vaikka tekee koko ajan. Mutta kun se uupuu se merkityksen tunne, niin se ei täytä sua. Mutta mä muistan, kun Toivopappa mulle sanoi aina semmosena heikkona hetkenä, että kyllä se kuule järjestyy ja älä anna nyt periksi vielä. Että jatketaan vielä vähän aikaa. Kun itsestä tuntuu, että voisi luovuttaa, kun joku ei mennyt mennä kohtuudella, niin kun joku rummun laittokin pellolla, niin yksinkö värkkäsi siinä ja rupesi illasta olla ihan väsynyt ja ei oikein enää ollut mielenkiintoa. Niin olisi tehnyt mieli lyö hanskat tiskiin, että paskat olkoon tuokin. Tyhjän päivänä ei mitään merkitystä. Tämmönen perusmantra, mikä tulee. Eikä siinä mitään väärää ole, vaikka se tuleekin. Sitten kun Toivopappa tuli siihen ja miten sattuikin, että se tuli muuten siihen. Ja mä noijuu siellä rapakokolossa. Ihti oli saappaat täynnä paskaa ja niska täynnä paskaa ja pää täynnä paskaa ja kaikki oli täynnä paskaa ja kaikki oli paskaa ja tällainen. Niin ajattelepa, kun yksi ihminen vaan tulee siihen ja on vähän aikaa hiljaa vaan ja se tulee vaan ja laittaa sen rummun paikalleen siihen jatkoksi ja on samassa montussa kuin säkin ja sekin on paskaa täynnä mutta sillä ei ole pää paskaa täynnä. Sillä oli justiin semmonen rohkaiseva hetki vaan siinä. Niin yhtäkkiä se katosi se paska olomulta. Se tulikin toiveikkuussa semmonen, että tällä onkin merkitystä hirviästi. Ja ajattele, se ihminen vaan tuli siihen. Niin se mun mieli muuttui erilaiseksi. Että nuin iso merkitys sillä on, mitä sä teet. Ja jos ei kukaan muu usko, niin mä uskon ainakin. Tee mitä teet ja nauti siitä. Kyllä se elämä suakin kannattelee. Kannattelee se muakin. Tässä on aika mielenkiintoinen juttu, kun rupesi menemään tuon kaivinkoneen kanssa toivoja. Usko tavallaan, että paska olkoon sekin romukasa siellä, että palaakoon sinne poroksi ja ihan vaan evö. Ei kiinnosta. Sitten mä pyysin johatusta ja nukkui yöni sitten hyvin, niin katoppa se aukesi nyt. Niin yhtäkkiä mulle tuli illalla semmoinen olo, että laitapa sinne ilo irti maasitoryhmästä, niin kun mä erosin sieltä joskus, kun mä en jaksanut siellä enää olla, kun mua ei huvittanut eikä kiinnostanut, niin mä liityin uudelleen sinne ja sen, että kerkesin laittaa se mun julkaisu sinne nettiin, niin mulle laittoi yksi kaveri viestiä, että siellä on semmoinen vika. Ja hän laittaa kuvat ja systeemit sulle, sieltä tulee sitten. Ja sen, että kun mä kerkesin painaa enteriä tyyliin puhelimella, että mä julkaisin sen,
Se tuli se viesti sieltä saman tien, ratkaisu. Nyt mulla on kuvat siitä ja mä tiedän sen vikapaikan. Ja seuraavaksi mä lähden sitä tutkimaan ja mä korjaan sen ja sitten se on kunnossa. Ja kustannus on 0 euroa tällä hetkellä. No tietenkin, että mä menen sinne, niin mennään siinä polttoainetta tai jotakin, millä nyt kulukeekin, mutta tavallaan se remonttibudjetti on tosi pieni. Tällä meitä johatellaan. Kannattaa kuunnella sitä. Vaikka tuntuukin, että tämä on whatever tuommoinenkin ajatus, niin ajattelen mitä siitä lähti seuraa. Tuli ratkaisu. Ja tämä on vain yksi niistä miljoonista, miljardeista mahdollisuuksista, mitä jokaisella meillä on. Mä en tiedä, onko semmoista ongelmaa olemassa, mitä johatuksen kanssa voi ratkaista. Mä oon aika vakuuttunut siitä johatuksen voimasta tavallaan, että se on niinkö, mä en tiedä mistä se tulee, mutta se on uskomattoman toimiva. Kun antaa aikaa sille ja pikkuhiljaa niin itse rauhoittuu, niin se on helpompi käsittää tavallaan tai saada kiinni siitä ajatuksesta, mikä se johatus tuleekin. Ja se tulee odottamattomaan aikaa. Sitten pitää vaan toimia, ottaa ensimmäinen askel itse. Tällainen. Toivottavasti tämä antaa sulle toivoa. Sitä me tarvitaan kaikki. Älä luovuta, vaikka olisi kuinka paljon miljoonia velkaa tai minkälainen hetki tahansa, niin oot vaan siinä rauhassa kuule. Kyllä ne asiat järjestyy. On mullakin ollut monesti semmoisia tilanteita, että rahat on ollut kaikki ja V-käyrä on ollut korkeimmillaan ja olisi tehnyt aina luovuttaa mieli ja tavallaan antaa periksi. Niin sitten siihen tulee ihmisiä ympärille ja mahdollisuuksia ja sitten kun rauhoittaa itseensä, sehän se on se suuri homma aina. Tavallaan pysyä niin kuin balanssissa tuommoisessa tilanteessa. Koska se ulkoinen maailma, kun se on epäjärjestyksessä melkeinpä aina, niin se on tärkeää rakentaa sitä omaa sisäistä rauhaa. Niin sitä voi tämmöisellä pikkukonsteilla ainakin itse ole saanut niin rakennettua hirveästi sitä sisäistä rauhaa. Ja se sitten yleensä se tilanne rauhoittuukin paljon, kun pääsee siihen juoneen mukaan. Aurinko rupeaa paistaa. Aika hieno keli. Teenpä lähteä käymään huoltoasemalla syömässä oikein makkarapotut. Vaikka nekin on hirviä epäterveellisiä ja täyttä paskaa nekin varmaan, mutta mulla tekee mieli niitä, niin mä lähden syömään niitä. Mukavaa päivää sulle. Heippa.